Sä oot sen näköinen, että sä oot tulossa ottaa mun tilausta. Mä otan noita etanoita alkuun. Valkosipulia Joo. Alright, pistää homma käyntiin. Pistetään vaan. Onko valmis? No jotenkin vähän semmonen pieni hepuli päällä, että mä alkaa naurattaa, mutta ei se mitään. Kyllä me tästä vakavoidaan, kun vakava aihe. Joo. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Jes, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa podcastin pariin. Podcasti on edelleenkin uusi podcasti toiminnallisesta harjoittelusta kiinnostuneille. Ja täällä meidän huikeassa studiossa paikalla on Kalle ja Mikke. itse oikeutetusti. Ja onko tää enää hirveän uusi podcast? Onko tää niinku uudehko? On tää edelleen uusi. Mä luulen. Tää on ollut Ensi jakso on uudehko ja sitten alkaa ole semmonen niinku ihan vaan podcasti. Ihan podcast. että nelosjaksossa alkaa eri tavalla sitä aloitus. Kyllä. Kiitoksia. Hei, me ollaan nyt saatu jakso 1 ja meidän introjakso niin purkkiin ja sitä on mutusteltu ja palaute on ollut hyvä vastaanotto tullut. Selkeästi tätä on tarvittu tähän skeneen, on saatu meidän inboxi on täyttynyt vaan ylistyksistä ja sen takia me ollaan täällä teitä varten ja itsemme varten, että kiva jatkaa tätä, että saadaan selkeästi jengiä kiinnostaa. Niin Yllättävän paljon. En odottanut ihan samanlaista niin kuin kiinnostusta, mitä siitä ehkä loppupeleissä tuli. Niin. Joo. Ihan positiivisilla fiiliksillä ainakin itse. Ja nyt on siitä mieltä haastavaa, kun nyt rupeaa olemaan jo odotuksia, niin sitten meidän pitää niin koko ajan nostaa sit rimaa ylöspäin. Mutta niinhän me tehdään. Sen takia me ollaan täällä, että joka kerta parempi. Ja katsotaan miten käy. Saadaanko me tänään kamera pelaamaan. Vähän jännittää, miten toi höyryy tuolla toi kamera tällä hetkellä. Mutta ei tiedä. Tää on hyvä, kun tässä on vähän sattumanvaraankin asia. Kyllä mulla on hyvä fiilis, niin kuin viime kerroillakin oli. Ennen kuin mennään jaksoon, niin kuulumisten sijaan voisi kysyä, että minkä treeni olet tehnyt viimeksi? Tämä on kuitenkin, liittyy toiminnalliseen harjoitteluun tämä meidän podcasti, niin se on aika relevantti kysymys. Joo, totta. No itse asiassa mä luulen, että viime treeni, mikä tuli tehty, siitä on jo vähän aikaa, koska pieni flunssan poikainen oli tossa, niin ehkä joku 5 päivää, sitten 4 päivää sitten tuli tehty viimekertainen reeni ja tehtiin siinä Wendlerin 531, eli voimareeniä, vissiin sullekin tuttu reeni. No se on vähän nyt se, mitä on itsekin aina kerennyt tekemään tässä hektisessä elämässä ja arjessa, niin Wendlerin 531, niin ilmeisesti ei lähdetä sitä promoamaan sen enempää, mutta hyvä setti ilmeisesti ja näkee ainakin, että huppari on aika kireellä. Että Kyllä. Joo. Kauaskantoiset vaikutukset on siinä. Mad gains. Kyllä vaan. Hyvä. Meidän on tänään tarkoitus puhua niin kuin siitä kehityksestä ja ehkä vielä tarkemmin siitä, kun se loppuu, niin mitä sitten? Ja miksi se loppuu? Et teemat, minkä parissa tänään viihdytään, liittyy siis tähän kehittymiseen niin kuin treenatessa. Ja käydään vähän, että mitä se kehitys ensinnäkin on, että sitä voidaan nähdä niin kuin monella eri tavalla, sitä voidaan, no meistä kukin voi mieltää se hyvin erilaisin kokemuksen, että onko se peilistä näkyvää vai jotain muuta, niin käydään sitä lävitte. Hahmotellaan ehkä lyhyesti vähän semmoista yleistä stereotypistä ehkä kehityskäyrää siitä, että millainen se voisi tyypillisesti olla sellaisella henkilöllä, joka on juuri on-rampin käynyt, niin miten se kehitys siinä näyttäytyy. Ja sitten mennään siihen itse pihviin, että miksi se kehitys lakkaa ja toisaalta ehkä sitä kautta käydään myös läpi sitä, että miten kehitytään. Niin ja lakkaako se oikeasti se kehitys vai tuntuuko susta vaan siltä, että se lakkaa se kehitys? Just sekin voi olla, sit kun ruvetaan asiaa tarkastelemaan, niin voidaan miettiä, että loppuuko se sitten oikeasti. Kuuntele jakso loppuun, niin saat vastauksen tähän isoon kysymykseen. Kyllä. Mutta ei pidemmittä puhetta, niin miten yli-inkvisiittori Mäntysorvari näkee, että mitä kehitys on? Mitä se kehitys on? Niin, no eiköhän se ole sitä, että tullaan halutuissa asioissa nyt paremmaksi ja tehdään jotain paremmin, mitä aikaisemmin ollaan tehty ja ehkä osataan tehdä jotain, mitä aikaisemmin ei olla osattu tehdä ja niin päin pois. Ja
Tuossa ehkä meidän lajissa niin yleensä puhutaan sitten jostakin kilomääristä, mitkä nousee tänään ja ei ole ennen noussut ja ehkä jostain kehon koostumuksesta niin kuin rupeaa hiha kiristämään, niin kuin itselläkin tässä pikku reenijakson jälkeen niin alkaa huppari ole kireänä, niin semmoisia kehon koostumuksen muutoksia tai kropan muutoksia ja sitten myös just ehkä ne semmoiset taidot, mitkä tässä lajissa tavallaan ne on tosi selkeitä, että joko sä osaat kävellä käsillä tai sit sä et osaa kävellä käsillä. Kyllä. Niistä pystyy äkkiä sanoa, että onko kehitys tullut, että jos pystyy yhtäkkiä kävelemään käsillään vaikka, niin tämmöisiä. Kyllä, ja se, että se 20 senttiä tai muutama haparoiva askel käsillä kävelyyn, niin se vaihtuu siihen, että sä meet salin ympäri tai ainakin pari metriä eteenpäin, niin siinähän se on, niin kuin voisi sanoa ainakin, että se on aika konkreettista ja ehkä absoluuttistakin se kehittyminen, jos sä pystyt tekemään sen niin kuin toistuvasti. Sen saman, niin kuin, että vähän sama ehkä sitten taas, kun sanot noista kilomääristä, että se, että sä saat rikottua vaikka penkissä 100 kiloa, niin sä oot ainakin saavuttanut se tietyn virstanpylvään ainakin sillä, että se sun ykkösmaksimi on mennyt eteenpäin. Se on suurempi kuin vaikka X aikaa sitten, vaikka puoli vuotta sitten, niin siinähän voisi todeta, että kehitystä on tullut, koska mä jaksan työntää penkistä enemmän. Joo, ja satasellahan pääsee pois naisten sarjasta. Niin pääsee, ja sen takia, mä oon itse vielä siellä, mä en saa vieläkään käyttää hihaton paitaa, kun sehän on aina se Joo, ei ole asiaa. Joo, sen mä opin jo 10 vuotta sitten, kun mä kävin ekaa kertaa, otin ekan salijäsenyyden, niin sanottiin, että sä et tuu sit niin toi hihaton paita päältä ennen kuin markkaa penkistä. Joo, kyllä. Joo, että ehkä se kehityksen mittari on myös toi, että saa tiettyä statusta. Se voi olla yhtä hyvin sitäkin. Niin, kyllä. Joo, se on ihan totta. Ja just toi, mitä sanoit, että kehityskin monelle voi olla sitä, että hei, nyt näyttää peilissä paremmalta, alkaa se oma suosikkihuppari vähän tuosta hauiksen kohdalta kiristää, niin kyllähän siinä tulee se olla, että nyt on menty eteenpäin, että on pistetty toistot sisään niin sanotusti. Ja jotain on muuttunut. Kehitys on myös sitä, että joku asia on eri tavalla. Niin, ja yleensä parempaa suuntaan. Kyllä, joo. Ja sä oot itse se, joka sitten määrittäisi, että onko se parempaa. Mutta totta kai just se, että jos sä nostat vaikka enemmän tai opit sen uuden taidon, niin se on aika selkeää, että olet kehittynyt jossain. Joo, ja se on ehkä tässä meidän lajissa just tavallaan semmoinen helppo ja koukuttavakin juttu, että kun me mitataan niin paljon kaikkia asioita, mitä me tehdään, niin sä näet tosi konkreettisesti sen kehityksen. Että jos vaikka vertaa johonkin perussalilla käymiseen ja sit sä pumppaat aina hauista siellä ja sit sä oot vuoden vetänyt rahkaa ja parsakaalia ja kauheita pudotussarjoja ja sit sä saat palkinnoksen, että se käden ympärys on kasvanut 1 sentin, niin se ei ole kauhean konkreettista versus sit tavallaan ne mitä me nähdään tavallaan kaikki numeraaliset tommoset niin kun kehitykset kiloissa ja sitten kun opitaan niitä taitoja, niin se on jotenkin tosi konkreettista. Mä luulen, että se on aika iso osa tämän lajin semmoista suolaa. Kyllä just jo, ja se on monia osa-alueita, missä kehittyy, niin se, että sä et yhdessä kehity, niin sä voit kehittyä jossain toisessa, niin sekin tietysti ruokkii sitä omaa treeni-intoa kanssa paljon. Ja ehkä sitten taas tosta, että kun kehitystä on siis monenlaista, varsinkin tässä meidän lajin parissa niin sanotusti, niin onko sitten joku sun mielestä joku tapa, miten ei saisi kehitystä mitata? No, tapojahan on moni, miten sitä voi mitata, mutta niin kun, ehkä semmoisia yleisimpiä, mitä ehkä ihmiset ajattelee, niin mä luulen, että yksi semmoinen on aika yleinen, että tavallaan ajatellaan, että sä oot aloittanut jonkun toisen ihmisen kanssa vähän niin kuin samaan aikaan. Ajatellaan, että tullaan vaikka, me ollaan paljon on-rampista nyt puhuttu tässä podcastissa ja viime podcastissakin, niin sä ajatellaan, että sä oot sieltä on-rampilta tullut ja sitten sä treenaat jonkun tyypin kanssa vaikka puoli vuotta ja sitten sä rupeat tavallaan vertaa siihen toiseen tyyppiin, että onko se kehittynyt yhtä paljon kuin se on kehittynyt tai onko se kehittynyt enemmän kuin se on kehittynyt ja tälleen. Ja sitten tietty, jos sä oot kehittynyt vähemmän kuin se toinen, sä pahoitat mielessä, että miksi näin. Mutta tää on ehkä vähän sellainen huono mittari, koska me ei ollenkaan tiedetä, mitä se toinen esimerkiksi on tehnyt ennen sinne on-rampille tuloa ja tavallaan tälleen, että niin moni asia vaikuttaa siihen kehittymiseen. Kyllä, ja just toi, että siinä voisi mitata kehittymistä sillä, jos esimerkiksi sinä ja minä aloitettaisiin samaan aikaan on-rampilla. Mä ottaisin vaikka jotain vanhoja tuttuja jostain jääkiekkojoukkueesta. Mä tiedän, että meillä on aika sama tausta, me tunnetaan toisemme, me tiedän, että meidän lähtökohdat on aika samat. Ja sit käykin vaikka, että seuraavat pari viikkoa, niin mä oon joka reenissä nopeampi kuin sä.
siinä aikahan voi myös mitata meillä kehitystä Niin, tässä lajissa, että mä teen nopeammin sen, mitä mä oon ennen tehnyt, ja tässä kohtaa mä tekisin nopeammin sen kuin mun kaveri. Mä voisin ajatella, että vitsi mä oon kehittynyt, mutta se on just se on aika niinku, mun mielestä niinku, äkkiseltä ainakin miettii, niin mikään mittari ei sinänsä ole haitallinen. Et mittarit voi joskus vaan vähän niinku vääristää sitä kehitystä. Just tää, että jos sä vertaat itseäsi toiseen ja oot ajatellut, että olette niinku ollut samalla viivalla ja nyt sä tulet johtopäätökseen siitä, että hei, mä oon mennyt ton yli, mä just nostin enemmän maasta kuin toi vaikka, tai mun tempaustuus on parempi kuin tolla, vaikka me aloitettiin samalla tangolla tekemään aikana on-rampilla. Niin se on kuitenkin aika hetkittäinen semmoinen yhden hetken tilanne, kun sä oot kuitenkin sitä etevämpi ja sä et just tiedä, niin kuin sanoit, että sä et tiedä, miten se toinen vaikka nukkuu tai onko sillä jotain syytä, että miksi hän ei ole sitten kehittynyt vaikka niin nopeasti, tai onko hänellä ollut vaan vaikka flunssa ja sen takia ei nosta paljon, tai enempää kuin siinä hetkessä, niin se mittari voi vääristää. Mutta sitten mietin myös sitä, että onko jotain tapoja, että miten ei tulisi mitata kehitystä, niin lopulta sekin vaikka, että sä vaikka sä oot tyytyväinen siihen sun ulkonäköön niin kuin peilistä, katsot, että nyt niin kuin näkyy lihakset ja mä oon treenannut hyvin, niin ei se lopulta ole välttämättä niin kuin huono mittari, jos se tuo sulle hyvän fiiliksi ja auttaa ruokkia sitä treeni-intoa. Niin, ja jos se on se, mitä sä tavallaan tavoittelet, niin silloinhan se on just se, mitä sun kannattaakin seurata. Kyllä. Joo, ja tosi paljon se kehittyminen, ihan hyvä oikein just, että se on paljon sit tavoitteista kiinni. Et jos sä haluaisit olla vaikka parempi kuin sun kaveri, ja sä oot nyt ollut viimeisen puoli vuotta vetänyt kunnon niskalenki siinä, että sä vedät joka reenin kovempaa ja nopeammin, niin sitä sä voit sanoa, että sä oot päässyt sun tavoitteisiin, eli sä oot ehkä kehittynyt. Niin se on jotain semmoista tiettyä samaa asiaa se, että sä pääset sun tavoitteisiin ja silloin yleensä siihen liittyy kehittyminen. Näin on. Tuleeko sulla Mikke mieleen jotain semmosia omia sit taas, että kehitystäkin voisi nähdä sillä toki, tai miten voidaan kehitystä mitata, vaikka se, että me tehdään jotain progressioita tai opetellaan uusia liikkeitä, niin pystyykö tästä niinku ihan kylmiltä heittää jonkun esimerkin? Muistaaksä vaikka, että sä opit jonkun tietyn taidon ja kauanko se otti suunnilleen? Miten kauan niinku kesti, että sä näit jossain tietyssä asiassa niinku kehitystä? Joo, niitä paljonkin tavallaan. Sä oot taitava mies. Joo, osaa niin paljon ja on ollut paljon opeteltavaa, mutta ei kai siis. No varmaan ehkä just käsillä kävelystä puhuttiin, niin se oli semmoinen aika konkreettinen, että sehän lähti siitä, että otettiin pari mattoa ja yritettiin siinä sitten lähteä käsillä seisomaan ilman mitään seinää ja siitä sitten lävähdettiin sille tikkuna lattialle ja ilmat pihalle ja todettiin, että okei, että tämä onkin aika haastava homma ja siitä lähdettiin aika silleen niin kuin useinkin sitä harjoittelemaan sen jälkeen. Ja muistan, että tehtiin semmoinen varmaan puoli vuotta, 9 kuukautta suurin piirtein, niin innostuttiin kaverin kanssa sitä harjoittelemaan ja sitä tehtiin tosi usein. Et ei välttämättä ihan hirvittävän pitkiä aikoja kerrallaan, mutta aina kun aloitettiin treeni, niin vartti 20 minuuttia harjoiteltiin sitä, joskus 10 minuuttia, joskus 5 minuuttia. Mutta siinä kyllä huomasi aika nopeasti, niin kuin ihan muutamissa viikoissa, niin rupesi saamaan niin kuin ensimmäisiä askeleja, rupesi menemään metriä, 2 metriä ja tämmöistä. Ja sitten yhtäkkiä sä kävelet 5 metriä, 10 metriä ja sitten se voi alkaa niin kuin ajattelemaan, että nyt mä jo vähän niin kuin osaan tän. Et se olisi kyllä semmoinen, mikä kävi aika silleen niin kuin, tavallaan niin kuin, no kohtalaisen nopeasti se tuli, mutta se on kyllä, mä luulen, että moni sitä tuskailee ja miettii mielessään, että mä en kyllä koskaan tule kävelemään käsillä. Ja itsellä oli ihan se sama juttu, että kun ekan kerran veti ilmat pihalle siitä, niin tuli semmoinen fiilis, että okei, mahtaako sitä ikinä oppia. Mutta kyllä se vaan, kun siihen tavallaan niin kuin investoi aikaa, niin kyllä ne jutut sieltä tulee. Ja tuossa esimerkiksi voi hyvin olla sekin, että jos siinä olisi sun vierustoverit taas tai vaikka 5 muutakin ihmistä oppinut paljon nopeammin kuin sen käsillä kävely kuin sinä, vaikka te teette joka päivä samoja asioita niin kuin siinä salilla siinä hetkessä. Että se, miten sä näkisit sen, on se, että te teette täysin samat asiat ja ne on vaan parempia nyt kuin sä. Sä et kehity ja noin muut kehittyy. Niin sehän voi alkaa turhauttaa. Että tossa kohtaa ehkä just se, että se muihin vertaaminen voisi olla haitallinen mittari kanssa. Niin, siinä mielessä, että se, että miten toiset kehittyy, niin se ei ole mitenkään niin kuin sidoksissa siihen, että miten sä kehityt, vaikka se välillä menee vähän siihen, ainakin itsellä tunnistaa just sen, että muistaa jotkut ekat toastubaarit aikanaan,
kun ei saanut niin kuin sarjaa kulkemaan. Sitten mä katsoin, että toi käy aina samaan aikaan tunnilla kuin mäkin ja silti se saa niin kuin enemmän toistoja. Niin kyllä se niin kuin siinä turhauttaa, mutta sitten pitäisi just päästä pois siitä mittarista, siitä vinoutuneesta mittarista, että älä vertaa ittees toiseen Niin, tai sitä omaa kehityskäyrää siihen toisen kehitykseen. Joo, se on ihan totta. Mutta ne on kyllä hyviä kans tommoset tietyn liikkeen opettajat saa aina vähän semmoisen tehokuurin itsellesi johonkin tai on joku progressio, joka kestää kuukauden pari, joku voimaprogressio esimerkiksi, niin ne on ihan hyviä hetkiä sillä, että pystyy keskittymään siihen tiettyyn asiaan vaikka kerran viikossa. Tulee sitten säännöllisyyttä, toistuvuutta, niin ainakin sillä sä mahdollistat itselle kanssa sen kehittymisen paremmin siinä. Kyllä, joo, ja se tulee ehkä vähän niin kuin nopeammin se kehittyminen, kun otetaan yksi juttu tavallaan niin kuin työn alle, niin yleensä saadaan nopeammin sitä. Toki sitten jos sä hirveän paljon investoit aikaa johonkin yhteen tiettyyn asiaan, niin sit voi olla, että muut jää vähän paitsioon siinä kanssa. Että siinä on sitten tietty se kääntöpuoli myöskin. Että. On jo, ja se täytyy ehkä olla valmis hyväksyä. Että se, että sä et voi, just kun puhuttiin aluksi tästä, että CrossFitissa niin tyypillisesti on monia alueita, mitä pitäisi niin kuin tehdä ja työstää. Että sulla voi olla sitä tuplien harjoittelua, tai nyt oli näitä crossovereita ja köydellä kiipeilyä, mitä tahansa painonnosto päälle, niin se, että sä teet kaikkea niin kuin viikkoon, niin sekin on aika ehkä liian kunnianhimoista olettaa, että kaikki kehittyy niin kuin samaa tahtia, kaikki niin kuin, tasot ikään kuin. Niin just sekin, että siellä pitää hyväksyä se, vaikka että sä keskityt johonkin, niin se on pois muista ja se on ihan fine, että sit sä voit palata myöhemmin sit siihen, että okei, että jos mä nyt harjoittelen vaikka enemmän tempausta hetken aikaa, niin mä voin sitä köydellä kiipeilyä tai köyden kiipeämistä harjoitella niin kuin myöhemmin. Joo, se on näin kyllä, mutta toisaalta voisi ajatella, että siinä on vähän eri semmosia niin kuin, tavallaan tyylejä hoitaa sitä, että sitten myös se tavallaan vähän niin kuin kaiken, en nyt tarkoita sitä, että aivan kaikkea, mutta tavallaan semmoinen hyvin monipuolinen ja vähän pienempi määrä jotain asiaa, niin sä saat ne samat tulokset, mutta sä saat ne vähän ehkä niin kuin pidemmässä ajassa. Sä opit ne jutut ja tuut ehkä vahvemmaksi jossain liikkeessä, mutta sä et tule ihan niin nopeasti kuin sit sillä tavallaan fokusoitumisella niin kuin siihen tiettyyn liikkeeseen. Ja sit niin kuin voisi ajatella sen, että kumpi sitten on nopeampi niistä loppupeleissä. Että se, että treenataan kaikkea ja kehitytään niissä kaikissa vähän hitaammin vai pistetäänkö me yksi juttu niin kuin sinne prioriteetiksi ja jätetään muut jutut vähän niin kuin sinne taustalle ja sitten me vaihdellaan, otetaan taas välillä joku toinen asia prioriteetiksi ja taas sitten siirretään se äskeinen prioriteetti niin kuin taustalle. Et sit, kuka tietää, mikä sitten niin kuin niin, kyllä. On se paras tyyli. Et mä oon ehkä itse vähän sen semmoisen niin kuin rauhallisemman tavallaan kehityksen, että mä tykkään, että treenataan paljon eri juttuja ja ei ole ehkä niin tärkeää, että me saadaan nyt seuraavan kuukauden tai 2 aikana se kyykkytulos sinne 150. Riittää, että me saadaan se vaikka 2-3 vuoden aikana, me ollaan tyytyväisiä. Ja sitten ehkä kaikki muut jutut on myös kehittynyt siinä kanssa. Tuo ei voi olla kyllä mitenkään niin kuin mediaseksikäs lause, jossa menet. Ei olekaan. Tervetuloa tänne treenaamaan. Täällä menee 3 vuotta, että sä saat nämä tulokset. Että just toikin, että ehkä kehittymisessä tulee haasteeksi, ehkä puhutaan tostakin just myöhemmin se, että meillä on hirveä kiire kehittyy. Niin just toikin, että laitatko ne kaikki muunat samaan koriin ja teet vaan sitä yhtä juttua, etkä tee mitään muuta, keskityt vaan siihen yhteen juttuun, niin joo, sä voit oppia sen nopeasti, mutta se ei välttämättä ole se fiksuin tapa. Ja ehkä sitä ilmentää se, että jos olisi yksi ja ainut oikea tapa kehittyä, niin sitä kaikki tekisi sillä samalla tavalla. Niin, jos olisi yksi ainut oikea tapa kehittyä vaikka siinä käsillä kävelyssä, niin kaikki tekisi sen vaan. Ja toistaan sen saman sapluunan kuin muut ja sillä hyvä opitaan ja mennään eteenpäin, mutta kun me tehdään just sitä, että harjoitellaan useampaa asiaa kerralla, joku harjoittelee yhtä ja ties mitä, niin se ehkä vaan alleviivaa sitä, että ei ole vain yhtä oikeaa tapaa ja se on tosi niin kuin subjektiivista se, miten sä kehityt ja mikä sopii sulle. Joo, just se, että mikä sopii kenellekin. Että osalle voi sopia just tavallaan se, että otetaan joku yksi juttu tavallaan siihen työn alle. Ja se saattaa olla tosi motivoivaa, kun sä huomaat tavallaan, että se yksi, vaikka se kyykky, niin ajatellaan, että sit sä teet joku 3 kuukauden progressio ja se sun takakyykky kehittyy vaikka 10 kiloa ylöspäin, niin se voi olla tavallaan niin kuin, se voi luoda sitä motivaatiota ja sit sä ehkä huomaat, että okei, otetaan seuraava juttu, tehdään sille sama ja kehitetään sitä penkkiä, että saadaan se 100 kilon penkki ja paidasta pois, niin tehdään sille se sama temppu. Et varmasti molemmat tyylit toimii ja Kyllä.
Ja just toi, että jos sä keskityt johonkin asiaan hetken, sä saat sen innostuksen siihen, niin sehän on hyvä juttu, jos sä innostut jostain ja haluat tehdä sitä usein. Ja sitten kun se rupeaa maistua puulta, sä oot toivon mukaan saanut sen kyykyn sinne 150 kiloa, miksei vaikka penkinkin 150 kiloa. Sitten sä kyllästyt siihen, teet jotain muuta. Että sekin on ehkä tämän lajin hienous se, että sit kun sä saat vähän kyllästyt johonkin asiaan, niin sä voit vähän sitten ehkä vaihtaa johonkin toiseen. Ja sitten sä taas löydät sen innostuksen sieltä, niin sä koko ajan pyörit tämän saman lajin tai harrastuksen parissa, mutta sitten se, että sä keskityt vaikka vähän eri painopisteisiin. Sekin voisi olla yksi vaihtoehto. Joo, ja tässä asioita, mitä pitää tehdä ja oppii, niin riittää, että ne ei kyllä kesken lopu. Että... Joo, ei valitettavasti. Niin. Sen on tai onneksi. Niin. Kyllä se enemmän on ehkä no, onneksi. On se onneksi jo, että ehkä siinä välillä ehkä tässä huomasi oman lähestymistavan, että se ärsyttää, jos ei oikein tuplat tuppaa vieläkään kulkea, sitten joku esittelee jo sulle jotain crossover-tuplia, niin ei kyllä se pistää jo harmittaa siinä kohtaa. Joo. Onko semmoista, nyt kun ollaan puhuttu tästä kehittymistä ja vähän eri ehkä niin kuin metodeista hakea sitä kehitystä, niin onko semmoista yleistä niin kuin kehityskäyrää, että kun säkin oot nähnyt täällä, sulla on ollut lukuisia asiakkaita ja treenaajia, oot ehkä muutakin lajia seurannut, niin pystytkö sä jotenkin hahmottelemaan semmoista, eihän nyt voi sanoa kaiken kattavaa, mutta no niin kuin suunnilleen, että mitä se kehitys menee vaikka sieltä on-rämpistä puoli vuotta, vuosi, että mitä siinä opitaan siinä, niin kun sä oot siellä on-rämpillä ja sitten loppupiste on se, että sä oot vuoden harrastanut. Mitä siihen vuoteen suunnilleen niin kuin mahtuu? Millaista se kehitys on siinä? No se on toki aina siitä niin kuin yksilöstä riippuvaista ja sitten se, että kuinka paljon vuosikin voi olla silleen niin kuin, ehkä tärkeämpi on se, että paljon niitä treenitunteja on sen vuoden aikana, että kun sitten että vaan odotellaan vuosia eikä tehdä mitään. Hyvä pointti. Ajatellaan, että on nyt sitten ihminen, joka vaikka laittaa 5 tuntia niin kuin viikossa siihen treenaamiseen, niin toki sitten vähän lähtökohdasta riippuen, että onko mies vai nainen ja minkälaisia juttuja on aikaisemmin tehnyt, niin kyllä ainakin niin kuin huomaa, että voimatasoissa nähdään ehkä ensimmäisenä semmoisia niin kuin selkeitä muutoksia. Ehkä huolimatta siitäkin melkein, mitä aikaisemmin on tehty, että vaikka olisi nostettu rautaa ja tälleen, niin jostain syystä vaan kun ruvetaan niitä seuraamaan niitä tuloksia tälleen, niin ne rupeaa kehittyä aika paljon. Ja sitten myös se, että opitaan ehkä niitä tekniikoita paremmin, että sä oot aikaisemmin tehnyt jotain liikettä, mutta sitten kun sä opettelet tekemään sitä vähän paremmin, niin sä saat siitä heti tavallaan semmosia näissä niinku helppoja gainsseja. Eli siellä voimatasoissa näkee aika hyvin. Ja sitten just noi taidot, vähän riippuen siitä, että pystytkö sä esimerkiksi vetää vaikka leukoja. Nyt jos sä pystyt vetämään leukoja, niin sä opit vähän kippileukoja, sä opit perhosleukoja, just noi toastubaarit, mistä puhuit. Ja semmosia, niitä alkaa tippua siinä yleensä ekan vuoden aikana. Ja just tuplanaruhypyt ja tämmöiset. Et ne on ehkä semmosia, mitä yleensä opitaan sen ensimmäisen vuoden aikana. Ja siitä sitten eteenpäin, niin sit rupeaa tulemaan sieltä semmosia vähän vaikeampiakin liikkeitä, just mosolappeja ja käsillä kävelyjä ja tämmösiä, mitkä ehkä vaatii sit vähän enemmän harjoittelemista ja paneutumista siihen asiaan kuin noi NS-perusliikkeet. Kyllä. Ja tässä kohtaa ei syytä huoleen, jos olet vuoden harrastanut ja nämä kaikki ei ole siellä checklistalla hoidettu. Tämä oli vaan se esimerkki ja vähän semmoinen, että mitä siihen voi sisältyä. Ja toi oli myös hyvä, miten sä aloitit sen, että kun mäkin heitin, että niin kuin lähtökohta 0 ja sitten 1 vuosi. Että usein ainakin itse mieltää kanssa, että se on aikahorisontti. Siellä voisi olla yhtä, että katsotaan 100 treenin päästä. Tai just se, että mitä siihen vuoteen mahtuu. Eihän se just kerro sitä, että siihen vuoteen voi mahtua vaikka 4 kuukautta hyvää treeniä, sitten hirveä sairastuminen ja sitten se menee siinä, että enemmänkin sitä kehittymistäkin voisi mitata just sillä, että se merkkaa treenejä ja katsot, että no mä oon nyt tehnyt vaikka 50 kertaa treenannut niin kuin vaikka pelkästään tempausta, niin rupeeko se näyttää jo joltain. Todennäköisesti rupeaa 50 kerran. Niin kuin sulla ainakin, paitsi jos se on 50 vuotta kestänyt, niin sitten se voi olla myös vähän harvakselta. Niin kerkeä aina unohtaa siinä. Joo, mutta aika saman on itsekin mieltänyt, että sitten se tulee semmoinen tietyllä tavalla semmoinen hyvä flowkin, että yhtäkkiä alkaa niin tulee jossain ehkä noin puolen vuoden kohdalla, jos on käynyt ehkä sen 3 kertaa vaikka viikossa ja sitten on jotain ollut, totta kai se on paljon ohjelmoinnista kiinni tietyllä tavalla, että jos siellä on niitä
skillitreenejä, niin sittenhän jos sä jaksat niihin tulla, niin silloin ainakin se mahdollisuus niin kun kuulla enemmän niksejä vielä ja keskittyä siihen, eikä vaan niin kuin jonkun emomin ohella koittaa räpiköidä kippileukoja. Sekin vaikuttaa totta kai. Mutta ehkä just siinä puolen vuodenkin kohdalla, esimerkiksi vuoden kohdalla siinä välillä, niin itse huomasi kanssa, että hei, nyt alkoi vähän niin kuin kippileuvoista saamaan idea, ja siinä samalla kun saa sen kippiliikkeen vähän, niin sit saa niin kuin toustubaareista samalla kiinni, ja samalla vähän jaksat roikkua paremmin siellä tangossa. Et sitten moni on, missä on vähän sitä synergiaa ehkä tai sellaista, kun sä saat yhden asian niin kuin natsaamaan tai kehityt kehonhallinnassa, niin sitten monesta muusta asiasta tulee helpompaa. Ja sitten taas eri osa-aloilla se kehittyminen onkin semmoista, että tulee vähän niin kuin nopeampia harppauksia, kun saa siellä yhdessä sen vähän kuin sen niin kuin lukon auki tai tietyn niin kuin pisteen saavuttaa. Joo, se on ihan totta. Joo, ja monesti huomaa, että sitä kehitystä saattaa tullakin just semmoisissa ryppäissä, että alkuun vaikuttaa, että ei tapahdu mitään. Ja sitten kun sä vaan jaksat tehdä, niin sit saattaakin yhtäkkiä olla, että kuukauden aikana sä opit 5 eri liikettä ja tälleen, että ne monasti kun katsoo ja seuraa ihmisiä, niin sit tulee just semmoisissa ryppäissä ne kehitykset sieltä. Ja ei ole toki mitään yhtä kaavaa just sille, että tässä ja tässä järjestyksessä mennään, vaan se vaihtelee tosi paljon. Mutta varmaan se kehittymisen niin kuin avainsana tulikin tässä jo keskellä jaksoa suunnilleen, eli se, että pitää olla niin kuin sinnikäs ja toisaalta myös kärsivällinen. Että aika harva asia tapahtuu vahingossa ja hetkessä. Että on sekin mahdollista varmaan, että sä koitat kerran tehdä ringmuscle-upia ja se meneekin. Mutta ei se tarkoita, että sä välttämättä osaisit sen, mutta... Kyllä. Joo, ja on niitä kavereita, kenelle tavallaan sä näytät just jonkun tommosen liikkeen ja sitten ne tekee sen ja sitten ne on, että aha, tää oli tämmönen. Mitäs seuraavaksi? Onko se ärsyttäviä tyyppisiä salilla, kun muut katsoo, että miten toi just keksit on, vaikka mä oon ollut täällä vaikka kuin pitkään. Niin, ja en tiedä, musta tuntuu, että sit tavallaan tuommoiset muscle-upit ja tommoset, niin sä jäät aika paljon paitsi tavallaan semmosesta niin kuin ilosta, että harvoin ne kaverit, ketkä tekee se ekalla yrittämällä tai tokalla yrittämällä, niin ei ne saa kauheasti iloa siitä. Et mun mielestä ne jää jopa paitsi jostain, että tavallaan, että sit kun sä oot tehnyt paljon töitä jonkun eteen ja sä vihdoin viimein saat sen, niin se tuntuu ihan mielettömän hyvältä. Hyvä pointti. Ja siitä myös sä opit siinä, että kun sä teet sen saman jutun jonkun toisen liikkeen kanssa, niin sä todennäköisesti opit myös senkin sitten. Että... Se on ihan totta. Ja just se on ihan hyvä nosto nimenomaan, että se, joka on niin kuin pitkään jahdannut sitä, vaikka sitä ekaa muscle-upia, niin on itsellä ainakin sattumassa semmoisia videoklippejä, mitä pyörii tuolla liikeessä, jos vai itsekin kovasti yritin keskittyä, vaikka siihen nyt menee jo muutama aina, niin se on ihan todella hieno fiilis, kun näkee sen, että joku koittaa ja oikein lataa kaikkensa ja se odottaa sitä hetkeä, että nyt on viimeinen minuutti ennen kuin siirrytään toiseen osaan treeniin ja nyt mä koitan kerran ja sitten se pääsee sinne tangon päälle ja vähän räpiköä siellä ja saa kädet suoraksi ja tulee sitä huutoa ja kiljumista ja riemusta totta kai siis. Ja sit muutkin haippaa vieressä ja sit voit soittaa jotain kelloa, vaikka taas tulee PR, niin on se totta, että kyllä se on niinku vähän kivakin jopa, että joutuu näkemään vaivaa sen jonkun tavoitteen eteen ja sitten siinä ehkä niinku, siinä hetkessä sit konkretisoituu se kehittyminen kanssa. Joo, ja mitä enemmän sä näet vaivaa, niin sitä paremmalta se tuntuu. Näin mä oon sen ainakin omassa elämässäni kokenut, että mitä enemmän joutuu jotain odottaa tai mitä enemmän sä näet vaivaa, niin sitä siistimpää se on. Mä lupaan, että tulee aika iso huuto, kun mä vedän ringmuscle-upin sitten joskus. Okay. On sitä jo hetki odotettu. Muistat pitää kamera päällä. Mä muistan pitää tosin kuin me täällä näköjään. Ja iskäkin tuossa näköjään kyseli jotain joululahjatoiveita, niin täytyy varmaan sanoa, että mä toivon sitä pukin konttiin. Että aika kilttinä on ollut, että luulisin, että sinne tuli sitten jouluna. Pitäisi tulla kaiken järjen mukaan. Kyllä. Mutta ehkä tässä nyt pikkasen sivuttiin just sitä, kun ei siihen mun mielestä kannata tietoa liikaa aikaa käyttää. Voidaan käydä esimerkkejä läpi ja tommosia just, että miten niin kuin ihmiset suunnilleen kehittyy, mutta kun se on lopulta niin yksilöllistä, niin ei pysty sanoa, niin kuin, että tässä kohtaa, kun sä oot harrastanut tätä näin kauan, niin sä oot niin kuin tossa kohtaa kehityskäyrää. Ja... Niin, tai että pitäisi olla jossain. Niin pitäisi olla, koska se ei ole mielekästä. Niin, ja just se, että kun kaikki lähtee eri kohdilta, niin se tavallaan tulevaisuus, mikä sieltä jokaisella tulee, niin se on hiukan erilainen. Et ei voi sanoa, että nyt mä oon ollut 3 kuukautta, miksi mä en osaa näitä, että mun pitäisi osata jotain. Että ei se oikein silleen mene. Eikö se saa rahoja takaisin täältä? Ei saa. Mutta semmonen, mikä on se meidän tämän jaksonkin pääteema ja varmaan monelle ihan lajin parissa olevalle on se tyypillinen ja valitettavan yleinenkin tunne varmaan, eli se kehityksen niin kuin lakkaaminen. Eli kun ollaan ehkä tämmöisessä
hyvässä formissa, että tulee niitä kippilejä, tulee toastubaaria. Ehkä se maselappikin tuli sieltä vähän jytkynä ja on tosi kiva fiilis ja kaikki kulkee. Mutta sitten tulee jotenkin semmoinen jakso tai aika tai useampi treeni, että ei nouse vaikka painotkaan. Se tempaus, että sä et uskalla mennä vaikka alle ja ei se PR nouse ollenkaan. Katot sun kehitys tai historia, mitä sä oot treenistäkin merkannut. Sä katsot, että täällähän on ollut ennenkin vähän parempia ykkösiä, että ollaan jopa ehkä menty taaksepäin. Niin, onko se yleistä? Näkeekö coachi sen, että kuuletko, että nyt ihmiset on siinä vaiheessa, että tulee joku tämmöinen kehityksen pysähtyminen? No mun mielestä tai musta tuntuu, että se tulee jokaiselle jossain kohtaa. Ainakin se tunne siitä, se, että onko siitä oikeasti kehittynyt, niin se on sitten eri juttu, mutta varmasti jokaisella tulee se tunne, että nyt tavallaan kaikki on pysähtynyt ja mä teen samoja juttuja kuin ennen, mutta mä en saa enää samoja tuloksia ja tälleen. Että alkuunhan se on just se, että puhuttiin siitä on-rampin jälkeisestä ajasta ja vaikka tyyli ensimmäinen vuosi, niin paljon kehitystä tulee vähän niin kuin puoli-ilmaiseksi periaatteessa, että sille, että sä tuut vaan paikalle, niin sä saat sillä jo kehitystä ja tulee uusia PR:iä eri nostoissa ja tälleen. Ja sä saat semmoset niin kuin helppo kehittyminen tulee siihen ehkä eka vuosi, puolitoista, ehkä jopa 2 vuotta. Ja sit se pikkuhiljaa lähtee hidastumaan, että mitä paremmaksi sä tuut, niin sitä vaikeampi on kehittyä. Kyllä, ja just sekin usein kun tulee se tunne vaikka, että hei nyt ei kulje tai nyt mä en saakkaan sen pidempää sarjaa vaikka toastubareja, mitä mä sain yhdessä vaiheessa koko ajan, joka viikko tuli 1-2 toistoa lisää, niin ehkä siinäkin kun se iskee kovaa päin kasvoja se, että nyt on kehitys pysähtynyt, niin ehkä siinäkin hetkessä esimerkiksi voi unohtua se, että sulla on ollut tosi rankkaa vaikka töissä tai sä oot ollut just kipeänä ja et ole ehtinyt reenata vaikka tai pystynyt reenaa, niin sit sinänsä voisi sanoa, että kun sä et ansaitsekaan sitä kehitystä, että se voi unohtaa siinä, kun se ottaa jo vähän annettuna jopa, että kun sä oot koko ajan hyvin tasaisesti kehittynyt ja koko ajan treeni kulkee ja tulokset paranee ja painot nousee ja peilissä näyttää hyvältä, niin yhtäkkiä kun ei tapahdukaan enää siitä, sä oot tottunut siihen hyvään tietyllä tavalla ja siihen kehitykseen, niin sit sä unohdat ehkä sä voit unohtaa siis tämmöisen ulkoisen tekijän, mikä vaikuttaa siihen, eli lopulta se on ihan loogistakin, että sä et ole kehittynyt tai sun tulokset ei ole parantunut. Niin jossain tilanteessa niitä ei kuulukaan kehittyä tai parantua. Niin. Et se on aika vaikea parantaa tempausta, jos oot 5 päivää kovassa kuumeessa esimerkiksi. Totta kai se vaikuttaa. Niin. Et sekin musta tuntuu välillä, että itse ainakin menee välillä vähän siihen miinaan, että tuntuu, että on just sitä aikaa kulunut. Nyt on menty vaikka syksystä kohti talvea ja sitten, itsehän mä saan vieläkään vaikka enempää rinnalle vedossa. Onko mä tehnyt sitä? No, en mä välttämättä ole tehnyt hirveästi sitä. Että kuuluuko mun saada? Johtopäätös ei pidäkään. Ja sitten silleen, että välillä sitä saa mitä itsekin tilaa tai mitä on tehnyt sen eteen. Että. Joo, ja sitten jos sä jätät tekemättä pitkiä aikoja jotain juttuja, niin on hyvin todennäköistä, että ne menee huonompaan suuntaan. Et myöskin se, että tavallaan, että jos sä et vuoteen vedä niitä rinnalle vetoja ja sit sä yhtenä päivänä päätät vetää ja lyöt samat raudat tankoon, mitä sä oot vuosi sitten tehnyt, niin on hyvin todennäköistä, että sä et enää saakkaan ainakaan heti sitä samaa vanhaa PR:ää sieltä nousee, vaan sä oot jonkun verran siellä alapuolella ja sit sun pitää työstää vähän sitä uudestaan, että sä pääset siihen samaan ja ehkä vaikka vähän ylikin. Kyllä. Jossain kohtaa. On, ja toi on hyvä kanssa, että kun alkaa vaikka siellä treenipäiväkirjassa olla parinkin vuoden otatusta, jollain voi olla 5 tai 10 vuotta jopa treenejä, niin siellä mahtuu sitä syklisyyttä sinne, että muutenhan jos kehitys olisi lineaarista, niin kovimmassa kunnossa olisi se, joka on tuolla eläkkeellä kiikkupuolessa melkein, koska se on ehtinyt reenata pisimpää. Niin. Että sehän on normaali, että se kehityshän sahaa, vaikka mitä tulee vaikka johonkin ykkösmaksimipainoihin. Että sä voit katsoa, että vitsi, nyt mä oon vasta yhtä kovassa kunnossa kuin 2 vuotta sitten. Mutta sitten miettii, että 2 vuotta sitten sä et ehtinyt tähän muuta kuin reenata ja ei silloin levätä, ei syödä, että kaikki natsas silloin. Niin sekin on ehkä hyvä huomata, että tämä menee ehkä siihen kategoriaan, kun sanot, että onko se kehitys lopulta lakannutkaan. Ei välttämättä ole, että sulla on vaan semmoinen tietty sykli menossa siinä sun omassa elämässä tai treenissä ylipäänsä, että ei se aina mene kilolta ylöspäin, vaikka se ykkösmaksimikaan. Joo. Mutta ehkä tohon kanssa, että
se, että kun puhutaan siitä, että miksi kehitys lakkaa, niin tietty tapa siihen vastata voisi olla se, että no miten me ylipäänsä kehitytään. Ja jos tässä nyt kohta asiantuntija Mänty Sorvari kertoo meille, että miten kehitytään, ja jos vastaat jokaiseen kohtaan ei, niin onko kehityksessä lakannut? Kyllä. Ei Joo. vaan totta kai, mutta se on yksi tapa niin kuin lähestyä tätä asiaa, että miten sitä oikeasti mitä se kehittyminen niin kuin vaatii. Ja sitä kautta voi sitten omalla kohdalla ehkä punnita sitä, että onko niin kuin ollut riittävät edellytykset myöskään niin kuin saada parempia tuloksia. Niin avaa, ole hyvä, sinun sananen arkkusi ja näkemyksesi ja ryhdyt tekemään vuorisaarnaa meille. Että Yritetään pitää lyhyenä. niin on, että tässä kohtaa voidaan mennä mainoksille. Tätä kaksosainen jakso. Ei, mutta mitä niin kuin valmentajakin kuitenkin varmaan keskeinen tavoite ja syy tehdä valmennusta on se, että autetaan ihmisiä kehittymään ja saavuttamaan tavoitteita, niin mitenkä niin kuin siihen voidaan päästä? Varmasti ei ole ehkä kaiken kattavaa vastausta, mutta hyvin lähelle ainakin tulee nyt. Joo, siis no, täytyy sanoa tosiaan, että se on niinku ehkä se siistein juttu tässä työssä tavallaan se, kun sä oikeasti näet ihmisten kehittyvän ja sit se riemu, mikä siitä ehkä tulee ja tavallaan niitä ihmisten onnistumisia, se on aika hienoa seurata. Mutta joo, ehkä silleen niin kuin lyhyesti, jos yrittää nyt sen kehittymisen sanoa, niin ajatellaan, että meillä on vähän eri osa-alueita, missä me halutaan kehittää itteemme, niin meidän tarvii ensin tehdä joku treeni. Että on se sitten vaikka joku voimatreeni, me voimaillaan, tuossa nostellaan isoja rautoja, niin mitä se treeni saa aikaiseksi, niin sehän tekee meistä hetkellisesti vähän niin kuin huonomman. Eli ajatellaan, että sä vaikka saat sen sun 100 kilon penkin, mistä sä oot haaveillut ja tänään ja kokeilet sitä penkkiykköstä, 100 nousee ja sit sä kokeilet 2 minuutin päästä uudestaan, niin on hyvin todennäköistä, että se 100 ei välttämättä nousee enää uudestaan. Ja jos se nousee, niin siitä kun mennään taas 2 minuuttia, niin todennäköisesti se ei enää 3. kertaa nouse. Eli käytännössä silloin sä oot mennyt vähän niin kuin alaspäin siinä. Sit sun tarvii levätä ja sitten palautua siitä treenistä ja sit sä tuut hiukan vahvempana tavallaan takaisin. Sama pätee niin kuin muihinkin juttuihin, mitä halutaan kehittää. Ja eli se tarvii sen niin kuin ärsykkeen, se kehittyminen. Se on ärsyke, joo. Ja, Se on yes. niin kuin meillä ensimmäinen ja sit siitä ärsykkeestä pitää niin kuin palautua. Ja se palautuminen vaatii sit sen, että sä pidät vähän taukoa, käyt nukkumassa, syömässä, eli sä annat keholle niin kuin lepoa ja ravintoa, että se pystyy niin kuin tulemaan seuraavana päivänä tai 2 päivän päästä niin kuin vahvempana takaisin tekemään taas penkkiä ja silleen me saadaan siinä sitten niin kuin rauta liikkeelle tai niin kuin painot nousemaan ylöspäin. Eli tää sun vuorisaarnako nyt kiteytyy siihen, että sä jauhat aivan näistä niinku perusprinsiipeistä. Hyvin perusprinsiipeistä. Onko se noin yksinkertaista, että luodaan ärsyke ja sitten pidetään huolta palautumista, eli lepo ja ravinto. Tää pyhä kolminaisuus. Onko se edelleen muodissa? En mä tiedä, onko se muodissa, toivottavasti, että sillähän se tehdään. Kyllä monesti ne yksinkertaiset jutut on niin kuin tehokkaita ja toimivia. Ja toki sit, vaikka nämä on yksinkertaisia asioita, niin sit näihin sisältyy niin kuin tosi paljon kaikkea. Et just jos lähtee sit paneutumaan tavallaan siihen vaikka treeniin, tai vaikka ensimmäisenä nyt treeniin, niin jotta me saadaan se ärsyke, niin sit sun pitää kyllä tehdä vähän hommiakin. Et sit kun sä oot sieltä on-rampilta tullut, niin silloin kun puhuttiin, että sä saat vähän niitä ilmaisia gainsseja, niin silloin sun tarvii tehdä vähän vähemmän hommia. Riittää, että sä tulet paikalle ja hiukan nostelet siinä painoja. Mutta sitten kun se kehitys menee eteenpäin, sä tulet paremmaksi ja paremmaksi, sä joudut ehkä tekemään vähän enemmän töitä, että sä saat sen tavallaan ärsykkeen annettua sille kropalle. Eli just se, että se ärsyke kanssa on riippuvainen siitä niinku sen hetkisestä lähtötilanteesta. Eli hyvin helppona esimerkkinä se, että me tehtäisiin sunkaan sama treeni. Ja oletetaan, että sä saat vielä ehkä mua napsun verran vaikka voimakkaampi ihan vaan, no kyllä se varmaan vähän oot, niin se, että me tehtäisiin niin mun tasolla sopivilla ärsykkeillä, niin se ei välttämättä ole sulle niin kuin riittävä ärsyke, jos niin kuin ihan pelkästään semmoista kehittymistä niin kuin ajattelisi. Vähän niin kuin yksinkertaistaan, mutta niin, joo. että just se, että ärsykkeen niin kuin
suuruus pitää niin kuin muuttua myös. Eli just se, mikä joskus aikaisemmin on riittänyt, millä sä oot saanut vaikka niitä helppoja pois, niin kuin ollaan tässä sivuttu, niin se ei tarkoita sitä, että se niin kuin riittää yli ajan myöskään, vaan sen ärsykkeen tulee myös niin kuin vastata sitä, että se on oikeasti ärsyke, koska se, mikä joskus on ollut vaikeaa tai raskasta, niin se ei välttämättä sitä ole niin kuin myöhemmin sitten. Niin me voidaan ajatella, että sä oot vaikka treenannut sitä sun penkkitulosta ylöspäin, sä oot vaikka tehnyt 70 kilon painoilla sarjaa ja sitten kun pikkuhiljaa sä oot kehittynyt, niin sit voi olla, että se 70 kiloa ei enää riitä, että se voi olla yksi sun lämmittelysarjoista se 70 kiloa ja sit sun täytyykin siirtyä 80, 90, jotta sä tavallaan saat annettua kropalle sitä ärsykkeen, mistä sen tarvii niinku taas tai niinku palautua ja sitten kehittyä. Jotta me päästään sitten tekemään 100 kilolla joskus sarjaa. Joo. Ja jotta se tulos siitä kohenee, niin mun täytyy muistaa syödä ja levätä. Kyllä, joo. No niin. Että sä annat sen ärsykkeen eli pidä huoli siitä, että se treeni on riittävän kova. Ja sitten sen jälkeen sä menet nukkumaan, katsot, että sä saat riittävästi unta. Ja myös se, että milloin sä nukut on tosi, niin kuin unestakin voitaisiin puhua tosi paljon, mutta pidetään silleen niin kuin sekin lyhyenä. Eli katsot, että sä saat niin kuin vähintään sen 8 tuntia, se on ihan minimi. Sitten jos ajatellaan, että sä urheilet tavoitteellisesti, niin sitten se 8 tuntia on aika vähän. Et sitten 90 tuntiakin voi olla semmoinen, mitä tarvitaan. Ja sitten myös se, että sä nukut sen ajan, mitä sä nukut vaikka sen 8 tuntiin, että sä nukut sen yhdessä pätkässä. Et jos sä jaat sen 4-2 tunnin pätkään, niin se ei välttämättä ole ihan niin hyvä juttu sitten enää kuin se 1-8 tunnin pätkä. Tai sitä ajatellaan, että sä valvot koko yön ja sitten sä menet aamu 6 nukkumaan ja nukut sen 8 tunnin pätkän, niin sekään ei ole niin hyvä, kun sä menisit 11 nukkuu tai 10 nukkuu ja nukkuisit sen 8 tunnin pätkän. Ja laatu on myös sen määrän lisäksi se tekijä, että Joo. muistan itse kanssa niin nuorempana helposti sen, että käytiin vetää vähän hyvä pumppi päälle salilla aikanaan äijien kanssa, sitten mentiin vetää vähän hiivaa. Ja sitten pelattiin vielä vaikka vähän jotain pleikkaria aika myöhään. Käytiin aika kukonlauluaikaa vasta nukkumaan, herättiin aika myöhään kanssa, mutta sitten ajattelin, että hei, tässä on niinku sali takana ja 12 tuntia vaikka unta, niin eikö tämä ihan niinku lankulle tämä homma, mutta sitten jos se uni alkaa silloin siellä 3:30 aamulla ja pohjalla on vielä tommonen kiva illanvietto, niin ei se välttämättä just tarkoita, että siinäkin ehkä ne on tosi perusasioita ja moni varmasti niin noi tiedostaa, mutta sitten se voi mennä kuitenkin jopa semmoiseen, että vähän niin kuin katsoo aika absoluuttisesti jotain tiettyä mittaria, vaikka just sekin, että monella on nykyään jotain urheilukelloja, mitkä mittaa unen määrää ja jossain määrin varmaan laatuukin, mutta just se, että jos se sun kello sanoo, että nukuit 9 tuntia, tosi hyvä, niin onko se sitten hyvä? Eihän se kerro lopulta sitä, kun se ei ota välttämättä kantaa siihen laatuunkin, että se mitä mä niin tässä tämmöisellä pienellä Vuorisaarella tässä sinun vieressä haen ehkä on se just, että asiat on yksinkertaisia, mutta sitten toisaalta niitä ei kannata yksinkertaistaa liikaa. Eli just vaikka katsoo vaan, että kuinka monta tuntia nukuin, hyvä, huono, vaan siihen sisältyy just paljon muutakin, ihan niin kuin vaikka se kokemus siitä, että oot sä levännyt aamulla. Joo, jos sulla on hyvä fiilis aamulla ja kello sanoo, että sulla on ollut huono yö takana, niin ei sun tarvitse sen takia niin kuin ajatella, että no tästä tulee nyt huono päivä, kun kello sanoo, että näyttää punasta ja sä oot nukkunut huonosti. Jos susta tuntuu hyvältä, niin todennäköisesti se, miltä susta tuntuu, niin se on se oikea mittari, eikä se kello. Tälleen. Mutta joo, se uni on tosi tärkeä ja sitten myöskin se, että sä syöt. Et nyt kun me täällä urheillaan, niin se vaatii polttoainetta ja se on ihan kans niinku maailman simppeilein asia että jos et sä ravitte ittees riittävästi, niin sit se suorituskyky kärsii ja sun kroppa ei pysty niin kun, kehittymään ja tulee paremmaksi. Et se vaatii sen syömisen myöskin. Eli ruokaa riittävästi ja siihenkin laatua. Tällainen niin kuin ravitsemusterapeutin suusta suoraan. Joo, kyllä siinäkin se määrä on tärkeä ja sitten se laatu on tärkeä. Onko se siinä sitten, nämä 3 asiaa kun muistat, niin kehitys on kohti tähtiä vai onko se näin helppoa lopulta? Onko siellä jotain muuta, mitä on syytä huomioida sitten vielä? On se ehkä sitten niiden asioiden niin kun, tavallaan tuominen just käytäntöön, että monihan meistä nämä kaikki asiat tai suurimman osa asioista niin kun tietää, mutta sitten se, että suoritaksää niitä tai teeksää niitä kans pitkäjänteisesti vai onko sulla jotain semmoisia tiettyjä pätkiä, kun sä keskityt johonkin tiettyyn asiaan, vaikka siihen syömiseen
tai nukkumiseen ja sit sä unohdat sen. Et ne pitäisi olla siellä koko aika ja niin kuin vuosikaudet, jotta ne asiat tavallaan toimii hyvin. Et niissäkin tarvii tavallaan, niin kuin, ei riitä, että sä tiedät ne asiat, vaan niitä pitää toteuttaa niin kuin käytännössä koko aika. Ja joo. Sitten mikä ehkä mä unohdin mainita tuosta, kun puhuttiin siitä treenistä ja siitä tavallaan niin kuin ärsykkeestä, niin puhuttiin siitä, että treenaatko sä tavallaan niin kuin riittävän kovaa. Et se on tärkeää, että sä saat sen ärsykkeen, mutta sit sä voit treenata myös liian kovaa. Ja sekin saattaa olla semmoinen asia, mikä sit niin kuin, hidastaa sitä kehittymistä tai jossain kohtaa blokkaa sen kehittymisen niin kuin kokonaan, että sä et kehity sen takia, kun sä treenaat liian kovaa. No mutta hei Mikke, nythän just sanoit, että nythän me tehdään paljon ärsykettä ja meillä on hirveä into, niin miten mä voin mokata sille, että mä treenaan liikaa? Mitä sä tarkoitat? No ehkä mä mietin tavallaan niin kuin, sitä, että jos me puhutaan tavallaan siitä yhden treenin sisäisestä tavallaan, että kuinka kovaa me tehdään yhden ainoan treenin sisällä, niin mitä siellä voi tavallaan mennä mönkään, niin, ja mitä usein meneekin tässä niin kuin mönkään tässä, kun seuraa ihmisiä, niin ajatellaan, että sä teet vaikka jotain voimatreeniä, ja me tehdään jotain liikettä, ja me käytetään monesti, kun me treenataan, niin me saataan käyttää jotain prosentteja, että vaikka 80% sun ykkösmaksimista tähän liikkeeseen painoksi. Ja se toimii hyvin silloin, kun ajatellaan, että me käytetään semmoista ns. Teknistä ykkösmaksimia. Eli semmoinen niin kuin hyvällä tekniikalla tehty ykkösmaksimi. Ja otetaan siitä se 80%. Mutta sitten osa ihmisistä, niiden se ykkösmaksimi on tavallaan semmoinen keinolla millä hyvänsä tehty ykkösmaksimi. Ja sitten jos me käytetäänkin sitä keinolla millä hyvänsä tehty ykkösmaksimi ja otetaan siitä 80%, niin todennäköisesti ne painot on niin kuin liian suuret sulle ja sä treenaat aina vähän liian isoilla painoilla. Ja sitten kun sä treenaat vähän liian isoilla painoilla, niin silloin sä joudut taas tekemään keinolla millä hyvänsä. Ja todennäköisesti teet silloin siinä liikkeessä jotain väärin. Se ehkä kohdistuu se liike johonkin vähän eri lihaksiin, mihin sen pitäisi kohdistua. Sulla vahvistuu vähän väärät paikat. Ja sitten ne paikat, mitkä piti vahvistua, niin ne ei vahvistukaan. Ja sitten se tie tavallaan siinä kehittymisessä onkin paljon lyhyempi kuin oikein tekemällä ja oikeita tavallaan lihaksia vahvistamalla, niin me oltaisiin päästy paljon pidemmälle. Eli sen sijaan, että mä niinku vaikka nyt ajattelin, että nyt mä haluan hirveästi kehittää jalkoja ja aika saada reidet pullottaa ja mä haluan kyykkytulosta ylöspäin, niin sen sijaan, että mä reenaan niinku aivan hirveällä kiihkolla ja innolla tosi monta kertaa vaikka viikossa tai niinku tosi kovalla, niinku just se yksittäinen reeni on tosi kova, niin mä voin tehdä sillä itselle lopulta enemmän hallaa. Että lopulta se oma into ja semmoinen innostus voi olla niinku jopa se este sille kehitykselle. Jos se johtaa siihen, että mä alan tinkimään vaikka tekniikasta ja lähden just silleen ajattelemaan vaan, että lisää painoja, koska sitähän mä halusin lisätä, niin se voi olla niin kuin isossa kuvassa haitallinen ratkaisu vai? Joo, ymmärsit aika lailla oikein se homma. Eli kyllä se tekniikka, jos me mietitään mitä tahansa liiket, mitä me tehdään, niin ensin sun pitää tavallaan osata tehdä se liike. Ja monesti niin kun, se suurin kehittyminen esimerkiksi, miksi se on-ramppi vasta on-rampilta tullut kehittyy nopeasti, niin se kehittyy sen takia, kun se oppii tekemään sitä liikettä. Ei siitä välttämättä tule sillä tavalla, niin kun se lihakset ei kasva, vaikka reidet, niin merkittäviä määriä, että se sen takia kyykkäisi hirveästi enemmän, vaan se oppii tavallaan käyttää niitä lihaksia ja aktivoimaan niitä lihaksia, se oppii tekemään sitä liikettä. Se kehittyy sen takia tavallaan siinä. Ja se on niin kuin tärkeä se tekniikka. Ja sitten sen jälkeen, kun sulla on tekniikka kunnossa osaat tehdä, niin sitten me voidaan lisätä siihen painoa ja lisätä vauhtia ja tälleen. Sitten jos sitä järjestystä rupeaa muuttaa, niin yleensä se johtaa vähän epätoivottuihin niin kuin lopputuloksiin. Ja sitten ylipäätänsä tavallaan niin kuin treenit, jos sä aina menet apinan raivolla, vaikka jotain metkoneja tuolla ja tehdään liikkeitä vähän sinne päin, niin ethän sä opi myöskään siinä yhtään mitään siinä tehdessä. Et semmoinen niin kuin hyvä ajatus on, mitä mä monesti niin kuin valmennettaville sanon, että tavallaan olisi hyvä, että sä pystyisit tänään uhraamaan muutaman sekunnin tai niin kuin vähän pikkasen siitä sun tuloksesta, että sä uhraat tänään siitä jotain, jotta sä voit olla tulevaisuudessa parempi. Että älä yritä tänään tehdä keinolla millä hyvänsä niin kuin
vaikka päivän kovinta aikaa jossain treenissä, vaan pyri oppimaan siitä treenistä jotain, että sä niin kun tuut paremmaksi niissä liikkeissä. Sieltä sä saat isoa kehitystä. Mun mielestä tuossa päästään aika hyvin kanssa siihen, mitä puhuttiin alun perin niistä mittareista niin kehitykselle, niin just se, että niin kuin, älä tolita liikaa sitä yhtä mittaria, eli just sitä, että ei välttämättä ole niin kuin se avain onneen, ei ole vaikka just sen kyykyn kannalta se, että joka viikko saat aina vähän enemmän painoa, jos se tekniikka on se, mikä niin kuin on se, mistä se on sitten pois lopulta. Vaikka se, että sä et enää saa sitä, niin kuin, että kyllä varmasti mä en ole mikään niin kuin alan ammattilainen, mä teen työkseni ihan jotain muuta kuin ymmärrän fysiologiasta ja liikunnasta, mutta kuitenkin semmoinen aika turvallista varmaan sanoa, että niin kuin semmoinen liikerata ja sen liikeradan niin kuin laajuus, eli jos vaikka se kyykkykin iso, mä laitan hyvät painot, mutta sen kustannuksen mun kyykyn liikerata puolittuu vaikka, niin eihän se voi olla, niin kuin, jos ajattelee ihan järkelläkin, niin eihän se voi olla hirveän hyvä mun kehitykselle versus se, että jos se vaihtoehto, että mä vähän niin kuin otan painoja pois, mä saan tosi laadukkaan hyvän kyykyn, niin kuin oikein syvä kyykky ja takaisin ylös ja se on hallittu, niin kyllähän se käy niin kuin ainakin mulle järkeä, että se on niin kuin parempi vaihtoehto. Joo, ilman muuta. Mutta se on eri asia, että malttaisinko mä tehdä se, että kyllä mä niin kuin sorrun yhtä lailla siihen, että mä haluan nyt laittaa vähän lisää, kun on hyvä heavy musiikki soi ja muuta. Että onhan toi paljon semmoista niin kuin psykologistakin ja semmoista malttia kysyy just toi kehittyminen. Eli just se, että kehityskin voi pysähtyä sen takia, kun sä et malta. Eli se, että sulla on hirveä kiire kehittyä. Niin kuin se, jos se sun slogani, mitä sanoit aiemmin tänään, että hei, me saa tuloksia 3 vuodessa, niin se voi olla niin kuin kestävä ratkaisu, eikä sillä lailla, että hei, 8 viikon valmennus ja tulee 20% lisää niin kuin voimaa. Niin. Et sekin voi olla sellainen, että jos se voi ehkä lyhyessä aikavälissä toimia, mutta sitten niin se voi olla kuitenkin sit lopulta tehdä aika paljon hallaakin sille kehitykselle. Kyllä. Siinäkö se tuli? Joo, kyllä. Mutta ehkä just toi, että aika yksinkertaisena saa pitää asiat just se, että mitä tulee treenaamiseen ja ravintoa, lepoa. Ja sitten pitäisi olla malttia niissä kaikissa pitkäjänteisyyttä. Et se, että sä teet kuukauden, syöt, tai keskityt vaikka kuukauden sen sun nukkumiseen ja laatuun, että laitat puhelimen aikaiseen pois ja koet itsesi levänneeksi. Se on tosi hyvä juttu, mutta se, että jos sä jaksat tehdä sitä kuukauden, että sä alat tekemään sitä hissiliikettä, että sä jaksat hetken tsempata, sit sä et et tsemppaakaan enää. Niin voisi se olettaa, että se sun kehityskäyrä, jos sä pystyisit semmoisen piirtämään, niin se tulisi ehkä vähän viiveellä ja se noudattaisi vähän sitä sun samaa niin kuin sitoutumisen tai kärsivällisyyden astetta toisaalta. Kyllä, joo, se voisi ajatella, että näin siinä todennäköisesti tulisi tapahtumaan. Että se oli ihan hyvin sanottu. Joo. Tuleeko vielä jotain muut lisättävää tuohon vai onko tämä lopulta kuitenkin suhteellisen simppeli tämä kehittyminen, mutta samalla niin vaikeaa? Joo, siis kyllä se aika simppeli on niin kuin tosi pitkälle asti. Tosi paljon pystyy kehittyä niin kuin ihan niillä perusjutuilla. Niin kuin pystyy kehittyä ihan niin paljon, että suurin osa meistä ei tule ikinä, niin kuin, se maltti ei vaan riitä, että pystyisi kehittyä tavallaan niin pitkälle, kun olisi mahdollista kehittyä. Et se yleensä sitten ehkä just se maltti on se, mikä loppuu kesken. Kyllä. Ja ehkä sitten se, että kun nykyään vaikka sosiaalinen mediakin, eli tuttavallisemmin some on tuonut meille niin kuin lähemmäs sen, mitä vaikka huippu-urheilijat tekee. Ja mitäs toi Matt Fraserkin sanoi aikanaan, kuinka monta henkilökohtaista valmentajaa hänelläkin oli jopa, että kun sanoi, että hän halusi kehittyä juoksussa, niin hän otti juoksuvalmentaja itsellensä. Ja toikin on sellainen, että mulle voisi keskivertokuluttajana tulla myös semmoinen olo, että hei, mä tarvin juoksuvalmentaja, munkin pitää kehittää juoksua. Et sä Mikki osaa neuvoa mua juoksussa, kun et sä juoksuvalmentaja. Kyllä. Se on varmaan pitää paikkaansa. Se pitää paikkaansa. Mutta toisaalta just se, että tarviiks mä sitä. Ja just tää, että jos niinku keskittyy niihin peruspilareihin niin, ja yksinkertaisiin asioihin, niin niillä pääsee tosi pitkälle just sinne niinku, oikeastaan melkein niin pitkälle, missä oma maltti riittää. Mut sitten taas ehkä tullaan taas nyt siihen huonoihin mittareihin on se, että älä vertaa välttämättä omia metodeja niihin huippu-urheilijoihin, koska heillähän se menee väkisinkin hifistelyksi, koska huippu-urheilija voi olla, usein on ammattiurheilija, hän tekee sitä ammatikseen, hän elää niin 24/7 sitä elämää, eli hänellä pitäisi ollakin ne peruspilarit kunnossa, ja jotta siellä huipulla saadaan se ero revittyä, niin se menee siihen hifistelyyn, että sitten aletaan niin menee niihin yksityiskohtiin, ja sitten taas se, että mun voisi olla helpompi vaan, että no aloitapa sillä, että jaksat tulla salille töiden jälkeen, että sä et välttämättä sitä juoksuvalmentaa ihan ekana, vaikka se voisi motivoida toki, mutta just sekin, että ei saa niinku sitä omaa ajatusmaailmaa välttämättä vinouttaa se, mitä taas muut tekee. Jos mä nyt vertaan itseäni vaikka Matt Fraseriin aikanaan, niin hän teki ehkä asioita vähän eri tavalla ja
mä oon tässä ja hän on jossain ihan muualla, että siinä on varmaan syykin, että miksi teki niin ja keskittyi niin moniin asioihin. Ehkä se mitä hain just takaa, niin se, että ei välttämättä tarvitse aina jokaista osa-aluetta niin kuin liian tarkkaan niin kuin ruotiin läpi tai välttämättä en mäkään niin kuin mieti liian tarkkaan mitä mä niin kuin syön. Mulla on se perusajatus, että mä syön niin kuin, pyrin syömään riittävästi, ettei ole nälkä. Niin sillä musta tuntuu, että mä pääsen aika pitkälle, että joskus mä voisin alkaa vaikka punnitsemaan parsakaaleen myöhemmin. Niin, kyllä, joo. Joo, ja sitten tuossa niin meidän lämpiössäkin puhuttiin siitä just, että lopulta jos vertaa tämmöistä keskivertotreenaajaakin vaikka niin kuin huippu-urheiluun, niin se huippu-urheiluhan itsessään ei ole lopulta kauhean terveellistä. Joo, ei se ole mitään terveysliikuntaa, että sillä saadaan sitten vähän erilaisia juttuja tavallaan, niin kuin, ja ehkä sen takia tehdäänkin vähän eri tavalla asioita, koska ymmärretään ne riskit ja tavallaan ne realiteetit tiedetään, että se ei ole terveellistä ja siihen sisältyy paljon enemmän riskejä ja kuin tommosia niin kuin, mitä sitten normitreenaajalle. Täällä kun me treenataan peruspäivän treenejä tuolla, niin tavoitehan on se, että sulla on ennen kaikkea hauskaa, kun sä tuut tänne. Ja sitten totta kai sä saat kehitystä, sä pysyt kunnossa, sä pysyt ehkä terveenä, tuut terveemmäksi. Ja sitten että saadaan siitä semmoinen niin kuin elämäntapa sulle, niin sit sä tiedät, että todennäköisesti kaikki niin kuin tommoset terveysasiat niin tulee menee ainakin suuremmalla todennäköisyydellä niin paljon paremmin kuin sit niillä ihmisillä, ketkä viettää vapaa-aikansa jotenkin muuten. Sillä lailla, että kyllä se niin kuin vissi ero on siinä, että silloin kun treenataan oikeasti niin kuin kilpailutavoitteet mielessä tai semmoista niin kuin kovan tason kilpailutavoitteet mielessä versus sit se, että tullaan tavallaan niin kuin pitää itsestämme huolta tänne, niin ne on kaksi eri juttua. Se on totta ja se pitää muistakin pitää erillisen, että totta kai me nähdään kanssa, vaikka just huippu-urheilijoitakin voidaan seuraa, että katsotaan meidän jotain suosikki yleisurheilijaa vuodesta toiseen, niin nähdään, että taas se rikko Suomen ennätyksen, taas se rikko oma ennätyksen, se on kehittynyt. Mutta just se, että sekin on taas yhdenlaista kehittymistä ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että jotta me kehitytään, niin meidänkin täytyy joka kisoissa, eli oikeasti vaikka kisoissa tai vaikka joka treenissä joka viikko niin lyödä paremmaksi, että eihän se ole aina semmoista, että se rakentuu aina edellisen päälle, vaan se just, että se maltti tulee myös siitäkin, että pitää muistaa se, että isossa kuvassa se kehitys sahaa aika paljon. Joo, kyllä, ja mitä lähemmäs tavallaan saavutaan niitä semmosia, en mä tiedä onko se oikea termi sitten puhuu niin kuin geneettisestä potentiaalista, eli tavallaan niin kuin jos ajatellaan, että se sun penkkipunnerus, niin on, vaikka sä tekisit ihan kaikki jutut oikein, niin sä pystyisit pääsemään vaikka siihen 150 kiloon, mutta kiloakaan et pystyisi tekemään niin kuin, tai penkkaamaan enempää kuin se 150 kiloa, niin mitä lähempänä sä alat olemaan sitä 150 kiloa, niin sitä enemmän se tuloskin siellä vähän niin kuin heiluu, että tavallaan että jos me halutaan joku päivä nostaa se 150 kiloa, niin me joudutaan ehkä tekemään sitten muutama kuukausi ennen sitä 150 nostoa, niin me joudutaan tekemään joku semmoinen tavallaan progressio, millä me sitten päästään, semmoinen piikkaus, että me päästään periaatteessa sit siihen 150 kilon nostoon ja sitten se voi olla aika vaikea pitää siellä, että sä saat joka viikko pystyt vetämään sen 150, vaan kyllä se sieltä sitten rupeaa tulemaan alaspäin jonkun verran. Mutta kovan penkin oot silti saanut, että jos 150 pääset, niin aina pystyy heittämällä ainakin se yli 100 kiloa penkkaamaan. Musta tuntuu hetken aikaa hyvältä, kun sä katsot mua niinku suoraan silmiin ja sanot, että hyvän tuloksen oot saanut, mutta sit sä puhut 150 astetta, eihän se olekaan niin. Minä. Mä jotenkin otin ton tosi henkilökohtaisesti. Joo, niin se on tulevaisuutta. Se on tulevaisuutta. On. Ei tätä pikavoittoja tässäkään sarjassa. Niin. Hyvä. Siinä ollaan ruodittu aika hyvin. En mä tiedä hyvin, mutta ainakin ajallisesti taas paljon. Mä en tiedä, oliko tässä hyvä, miten tätä mitataan, tätä meidän ei kehityskeskustelua, mutta kehitykseen liittyvää keskustelua. Ja mottohan meillä oli se, että niin kun paljon puhetta ja vähän asiaa. Et kyllä mä luulen, että me ollaan ainakin se päästy tänään toteuttamaan. Ja kyllä musta tuntuu myös, että on hyvin leuka liikkunut molemmille. Niin arvon kuulijat, niin voisit kertoa meille inboxissa tai kommenteissa tai soittaa vaikka Mikelle. Älkää soittako. Puhelin pirisee ihan liikaa. Taas aamulla, kun oli nyt on maanantai, niin kauheat pärinät ja pirinät. Markkinamiehet on liikkeellä.
Älkää soittaa. Älkää soittako, tehkää mitä tahansa muuta. Älkää soittako Mikelle. Kertokaa vaikka, miten on kehitys mennyt. Nostatteko penkistä yli 100 kiloa, saatte käyttää hiaton paitaa tai punnitsetteko omia parsakaaleja ja mitenkä kehitys. Ihan sama. Puhukaa meille kehityksestä jotain omia kokemuksia ja muuta, niin me aina halutaan kyllä mielellään kuulla niistä. Ja... Joo, jos joku asia jäi pimentoon, niin voi pistää siitäkin niin ehkä sitten käsitellään tulevissa jaksoissa vielä lisääkin tätä kehittymistä. Ja tämä oli ehkä vähän tämmöinen pintaraapasu, koska on tosi monta tuommoista osa-aluetta tuossa, niin olisi ehkä kivakin jutella joskus vähän enemmänkin noista niin kuin ihan yksittäisistä asioista. Kyllä. Niistäkin on paljon semmoista pientä pikkuasiaa. Joo, kyllä me voidaan puhua enemmänkin asiaa tai enemmän mennä ytimeen ja sitten puhua siihen liittyvää, mutta kertokaa mitä haluatte kuulla. Jos tää oli hyvä juttu, niin peukut pystyyn siellä täällä ja tuolla ja kertokaa kaverillekin ja ei kai siinä. Onko sulla lisättäviä? Ei mustakaan tilata kanava, Ai niin, koska kanava, joo. me ollaan ihan just 500 tilaajan rajapyykki saavutettu ja sitten me ruvetaan tekemään niinku rahaa tällä hommalla. Kehityskäyrä, muistakaa se. Kiitoksia kun kuuntelit tänne asti, rauhaa ja rakkautta sinne. Joo, kiitoksia ja nähdään ja kuullaan seuraavassa jaksossa. Morjes. Morjes.